Poor dude. Tuossa oli se jumbokauppa, mutta se täällä on se. Tässä se on. Big size. Big size. Set. 3XXL. Oh yeah, sure, right? Yesterday. Yes. Oh, can you show me? Yeah, yeah, size. Yes, yes. Do you have this kind color? No. What color? Only this. Two XL for you, three XL. Three. I have already tried 2XL. It's small. No, not same size. Every shop is different. This size is different. Every shop not same. What's your summer? Want to try? No, wait. What color do you have? Täällä. Hello, some t-shirts, color t-shirts. כן, אחי, בשביל המשק יש לך על היום יום, אתה מבין? תעתיך. Täällä on isompi koko. Tää voi olla nunnilla kanssa. Ei tää. Tadika. Hello. Tuolla on tommosia vaatteita. Tuossa on 3XL. 300. On se nunnulle vaan. Ei, no. Ah, yeah. Big size. Big size, okay. Big XXL. Will be finalized. This big size. 2XL. I need 2X. Me. Have like this. Ah. And hang like. Blue. How much? 140. Yeah. Some other color. How much three? Any 120. 101. Three. Three. Kun tam. Any. 360. Thank you.
No, 3XL. Three XL. I need T. Three. Ah, okay. You have set. Sama. Set. Sama. I need set. This sama. Okay. I take this. Is this you? Yes. Okei, okay. Miten? Okei. You have this 2XL, red. Okay. Okay. Oops. Okay. How many? Two. Yes. Three and two. How much total? 172. Okay. So. แบงค์อะไรแบงค์อะไรแบงค์ร้อยใบได้ไหมแบงค์ร้อยใบได้ไหมเออมีแบงค์ให้ร้อยด้วยเหรอเออจะมีโอเคแบงค์ให้ร้อยสองใบไหมได้โอเคสองใบนะโอเคเซเว่นฮันเดรดทั้งหมดนี่สตูดิโอโอเคอ่ะเฮียเออ yes Do not buy the elephant dress. Any? These are nice. This three. But this. I think you have an entire island. One set. Ah. One set. Two set. And one. No, this. No, this. Okay. Okay. Thank you. How much of tea is this? Woman, need a man, what's wrong? Tästä kysytään tästä näin. Näitä kysytään. How much is this? 2XL. Yes. 350.
Yeah, what size? 2XL. Oh, 2XL, 450 baht. Oh, but okay. I buy 300, yes. Oh, 300, only XL. Yes, this is 2XL. We bought 3, it's 1,000. 900. Oh, 900. Oliko se tämä kauppa? Eikö se oli tuo? Hello, sorry. Tässä se on. Eikö se ole tämä? Joo. Mikä se oli se? Eikö se tämä, mikä maasti? This for you. I bought this. For you. Joo. Nunnulle. Sama, joo. Mm. Milena haluaa. Minkä väri se tuosta nunnulle? Nunnu, sillä on punainen, mutta ei ennen kuin tommonen punainen ja tommonen ei ole vielä. Nunnulle voi olla pitkä. Made in Thailand. How many times can wash when broke? Hmm? How many times can wash? Up to you. Up to you. 10 times can, yes. Tykkäätkö sä tämmöisistä lahkeista vai? Tykkään, mutta tää pieni, mä en oikein. Tämä Milenalle tässä on. Niin. Too small. Niin. Joo, tämä Milenalle. Tuo varmaan Milenalle. Mahtuuko 2XL tässä minulla? I don't know. 2 I don't know anything about brands. So. Me neither. Come on, put it on. And I think it's also on the bag. And I think this is a little nicer than the other one. Missä on 2XL? No, ainahan teepaitoja löytyy. Missä se toinen? Vai, puhutus se sasipa. Tästähän mä ostin vaikka kuinka paljon. I don't think I will buy it for
Oota, mä katson tästä kaljapaitaa. Täällä on isoja kokoja tänne. Hi, hello. What size, sir? Big size. Big size for you, right? Yeah. Okay. What size is biggest? Two. Minkälainen size? Otetaan tämmöistä. Okay. Mutta ei näe tota, eikö mä... Tämä lahti jo special. Karuvasti. Ota tämä, millainen. Tuomo, mikä tää? Häh, eikö se ole hyvä? Se on taimaalainen. Mahtuu se. What is price? 390, oo, aika paljon. Very much. So I can do 350. Maybe 300. Maybe, mitä? Vähän 350. Mikä on? Vähän? Niin, ehkä vähän huono. Kivempi kuin tuo. Vaan isompi kuin tämä. Niin joo. Tämä iso, kyllä. Onko se liian iso? Ei, mutta se taas. Niin joo. How about XL? XL? Se on aika iso. Joo. Kyllä se mahtuu, mutta on jonkun liian iso. Luulen liian iso. Sielläkin oli joku. Tämä on kiva. Niin. Mahtuuko se? Ei, en mä ala koittaa sitä. No kun ei sitä tiedä, kun mulla on paita päällä. Koita sitä. Paikana? T90s, give me 350. Tämä on vaikka mahtava. Mm. 48 ja 50. Tämä on suotu. Okei, tämä on kiva. Mm. Niin joo. Kyllä se mahtava. Tämä on hieno. Maybe 300. T20, please. G20? If she buy two. Buy two. If two. One more. What color? White? Different. Different design. Maybe tiger. Yeah. The more EVTL. Minä vien nää hotelle. Joo, minä menen. Ei herroti mulla lotteri herrata. Tuolla on toi, mutta se oli niin kallu. No se meni ja tarjous meni jo.
nail paint wool.